tänään Neva vastaan Pappa Roast, ja tässä vaiheessa katsotaan vielä tuolla Twitchin puolelta, että noinkohan nämä äänet toimii, kun olen niin uskomattoman paranoidi siitä, että toimiiko ne vaiko ei. Mutta katsotaan. Laitetaan Twitchi päälle, striimi päälle ja kuunnellaan itseämme vähän aikaa tästä, mikäli tämä lähtee käyntiin. Vähän hakee vielä. Ilmeisesti sen takia, että juuri käynnistin striimin. Katsotaan tuosta tuo live-lähetys päällä. Paljonko tässä on viive? Logo lehmä. Vielä ei lähde mitään käyntiin. Heitetään toi Twitchi nurin. Uudestaan käyntiin ja pappaliiga auki tuosta. Nyt ollaan livenä ja katsotaanpa kuullaanko omaa ääntämme. Ja kyllä vain. Homma toimii. Laitetaan tästä noin päälle ja sitten me laitetaan tuosta display capture päälle ja sitten me hypätään peliin ja täällähän me ollaan. Volyymia vähän pienemmälle, otetaan tuo mukaan meidän GoTV IP. Volyymi 025, varmaan ihan hyvä. No joo, täällä tosissaan nytten praktisemode päällä täällä serverillä on vielä spektaattorina sisällä, joka olisi tietysti vähän epäreilua siinä vaiheessa, kun mä itse kuulun Nevaan kanssa. Joten kun tästä saadaan serveri käyntiin, niin mä hyppään tuonne GoTVn puolelle. Ja lennellään nyt sen aikaa tässä. Blablabla. Jees. Eli, Pappa Roast vastaan Neva. Tänään meneillään, alkaa kohta, pelaajia vielä on kuin 3 ja 3 serverillä, luput saadaan varmaan kohta, matsi on tarkoitus aloittaa 2022. Mappina pelataan Inferno, ja tänään Nevan puolelta pelaa G-Spotter, Tuina tuliko Metusalemi, sitten tulee Jusa, ja sitten tulee vielä, kuka sieltä tulee, Arttu Toivonta tulee vielä kanssa, kun saa lapset nukkumaan. Infi lähdetään pelaamaan ja mikähän täällä on tilanne tällä hetkellä. Pitää ihan käydä katsomaan tuolta ne internetistä huijata pappaliigan tulostaulukosta. Elikkä 40 vajatus on 5, 3 ottelua 1 voitettu ja Pappa Roast on 6, 3 ottelua 1 voitettu. Eli tänään jompikumpi joukkue todennäköisesti vähän parantelee standingeensä. Jees. 4. pelaaja saatiin kummallekin tiimille serverille. Siellä Jusu pääsi ja Pappa Roastista pelaa tänään. Ja ei, siellä on Toivo Untamo on terroristipuolella, väärällä puolella. Eli ne vaan täysin luvuin servulla ja 3 pelaajaa vasta Pappa Roastilla mestoilla. Kirjoitaan tuonne pojille. Huikatkaa, kun olette valmiita, niin isken bräkkimoden pois päältä ja voitte räädyttää. Näin ikään. Saadaanko täältä banaanista joku hyvä katselukulma, että vähän päästään katselemaan tätä haastoa, kuinka korkealle me tänne päästään. Ei noin korkealle, tässä on hyvä. Jusu vastaan Toivo, ja Toivo nappaa scoutilla headshotin. Siinä ei jää ihmettelyä kyllä yhtään. Jusu ottaa kuitenkin avikkaa suoraan uudestaan ja lähtee katselemaan, että noinkohan toista kertaa toi ihme tapahtuu. Kato perskeles. Nyt Jusua ei saa lämpimäksi millään. Hyvä. Jos jotain pitäisi veikata veikkausmiehiä kun ne on, niin Neva häviää ainakin puukon. Se on mentävä näin, se kuuluu perinteisiin. Puukko on hävittävä, T-puolelta on aloitettava. Elikkä nauttikaa CT-puolesta nyt Nevan pojat niin kauan kuin voitte vielä. Se ilo loppunee. No
No joo, nyt on saatu 4 pelaajaa myös papparoustin puolelle. Eli siellä on Kekkonen, Eero, Tanecho ja Fleremeri mestoilla. Ja kukas sieltä puuttuukaan? Katotaas. Kuinka hyvin on papparoustin squadi hallussa. Mannerheim tai Villiä. Jumpi kumpi pelaa tänään. Eilen pelattiin friendlyä ja bräkkii vaan tota niin paparostia vastaan oli itekin servulle. Ja silloin Villiä oli pelaamassa. Eli katsotaan onko tänään Villiä vai. No sieltä Villiä tuli servulle. Eli täydet squadit ylhäällä. Joten odotellaan vain pelaajat tota niin on valmiita ja sen jälkeen lyödään bräkkimode pois päältä. Kello on 20.26 ja jos ei pelaajat mitään sano, niin viimeistään 4 minuutin kuluttua aion laittaa pelin käyntiin. Hypätä GoTVn puolelle. Inferno-mappina, joka on 50-50 mun mielestä CTT-painotteen, eli ei selkeästi ei ole kummankaan joukkueen ylilyöntiasemaa tässä, että paljon on nyt kiinni poikien pelitaidoista ja katsotaan mitä sieltä saadaan aikaiseksi. Jännittävää hyvinkin. Edellinen matsi pelattiin tuossa 19.30 Grumpy Old vastaan Old Fartsia. Jos sen ihan väärin muista, niin olisiko peli loppunut 16.3 tai 16.4 ja mappina oli Nuke. Siinä Grumpy Old pääs CT-puolelta aloittelemaan ja otti siinä sitten 12.3 muistaakseni heti alkuun. Nuke on kyllä vahvasti CT-painotteinen mappi, että siinä on selkeä etulyönti päästä CT-tä aloittaa ja se loppui sitten Gunnarsin ylijuoksuun ja sen myötä Gunners on kyllä vahvasti nyt sitten ykköspositiossa tällä hetkellä ennen tota ottelua, niin Gunners oli ensimmäisenä, Divinitas toisena ja tuota, Gunners ja Divinitasta erottu vain yksi piste, eli Gunnersilla oli yksi rundi vähemmän hävittynä kuin mitä Divinitaksella oli. Liiga alkaa olen tota niin puolitiessä. Aivan, neljäs kierros on nyt meneillään. Eli 3 kiekkaa on pelattu ja neljäs matsi on käynnissä ja 8 viikkoahan tää runkosarja tässä kestää ennen kuin lähdetään sitten pudotuspeleihin, pleikkareihin, playoffseihin ja tota playoffsit on kaikille vapaat, jokainen joukkue pääsee playoffsiin ja siinä pelaa sitten paras joukkue ensimmäisessä erässä paras joukkue huonointa vastaan, kakkosjoukkue 7 vastaan, kolmosjoukkue 6 vastaan ja niin edespäin. Ja voittaja jatkoo ja häviäjä lähtee sitten ensi kautta valmistelemaan. Kello on 20.28 ja luulen, että tästä ihan kohta laitetaan setupit päälle. Ja se tapahtuu nyt, eli setuppi. Ja sitten me lyödään exit praktisen mode. Noin. Ja sitten me hypätään tosta GoTVC:n kattelemaan, mitä siellä tapahtuu. Olen tuossa varmuuden vuoksi Teamspeakin puolella tota niin päivystyksessä, jos serverin kanssa tulee jotain erityistä vastaan, mutta toivotaan, että ei tule. Nyt sitten odotellaan, kun tämä GoTVhän tulee muutaman erän myöhässä, eli nähdään uusintana se, mikä äskenkin nähtiin, ja kohta puolin päästään sitten varmaan aloittelemaan, kun pojat redittää ja saadaan puukko aikaiseksi, ja arvotaan, että kumpi joukkue aloittaa kummalla puolella. Viime pelissä Papa Roast aloitti Infernon T-puolen pistoolin.
juoksemalla second midistä longille kaarille ja sieltä lähtivät sitten B-splittiä rakentaa ja oliko näin, että sitten jossain vaiheessa B:lle päästyään tai kaarille päästyään, niin kävivät siellä CT:n puolella kääntymässä ja lähtivät sitten A-saitille, en tarkkaan muista, mutta taktiikka oli ainakin valmiiksi mietitty ja katsotaan sitten mitä Neva tekee sen puoleen ja sitten taas CT-puolella Paparost pelaa hyvin defaulttia peliä, jossa toi Flermer ja Tanecho ja Kekkonen pelaa B-saittia ja Flermer, Villiä ja Eero pelaa sit A-saittia. Katsotaan minkä näköisellä setupilla tänä päivänä lähettää ja kummalta puolelta Paparost pääsee aloittamaan. Nevasta tiedän sen verran, että Tuina ja G tulee pelaamaan CT-puolella B-tä ja Metu, Toivo ja Jusu pelaa A-ta, jossa Jusu pelaa tota avikan roolia sitten midissä. Sieltä redyjä saadaan nyt aikaiseksi ja Flermeri kun saadaan vielä OK ottaa, niin mä luulen, että puukko lähtee käyntiin ja sitten me nähdään, että menikö mun serveriasetukset kuntoon vai ei. Näyttäisi lähtevän, puukko saadaan käyntiin ja ei muuta kuin GLHF pelaajille serverillä. Tämä olisi tärkeä puukko Nevalle, yhtään ei olla vissiin voitettu, niin katsotaan nyt miten käy. Jusu lähtee viimeisenä liikenteeseen ja tämä oli GoTVn autodirektorin mielestä tärkeä tieto meille. Peruspuukko midissä ja lähdetään lätkimään. Totuttuun tapaan niin no, eipäs vielä sanota mitään, mutta kohta sanotaan. Totuttuun tapaan. Neva häviää puukon. Ja Paparost pääsee valitsemaan nyt kummalta puolelta lähtee käyntiin. Ja confidence boost, jos lähtee Tero puolelta käymään, mutta kyllä siellä varmasti vaihdetaan puolia, niin kuin vaihdetaankin. Ja näin ollen Neva lähtee T-puolelta aloittaa ja Paparost lähtee suorittamaan CT-puolta. Katsotaan, millainen defaultti lähtee käyntiin ja mitä pistoolille ollaan keksitty. Tuina johtaa IGL roolissa Nevan porukkaa eteenpäin. Laitetaan chatti päälle, jos jollain on jotain asiaa, niin tuosta luurista sen näen. Pidättäytykää kehumasta kuitenkaan juontaja kovinkaan komeaksi, ettei tule mustasukkaisuutta sitten kotona. Flermer ottaa infot ja näyttää siltä, että B-settiä lähdetään hakemaan, jos siellä on Kekkonen ja Tanecho on vastassa ja tulee nopea rotaatio. Kyllä nyt spotteri lähtee varmuuden vuoksi ottaa tuosta tulesta pikkasen vielä tietoa. Ja näin ollaan saatu 3 pelaajaa CT:ltäkin B:lle jo. Ja CT:itä ei olla saatu yhtään vielä hengiltä eikä saada nytkään. Ja Toivo nappaa kuitenkin yhden, mutta hyvin nopeasti Toivokin tiputellaan. Viimeistään tässä vaiheessa Jusakin antautuu, kun selästä tullaan ja 1-0 Paparostille. Ei lähtenyt B-setti nytten käyntiin. Hyvä poltto Paparostilta tuon banaaniin, joka tössäs kyllä saman tien sitten menohalut tuolta T-puolelta. Katsotaan, mitä Neva keksii seuraavaksi. Sieltä lähdetään täyttä ekoa tekemään, ei mitään ole ostettu. Ja varmaan midistä lähdetään nyt sitten puskemaan. Ja Flermerillä on siinä P9-pesari, millä pääsee aivan varmasti. 2 kuitenkin vaan saa ennen kuin loput pääsee taputtelemaan. Ja jos tästä nyt 2 fragia saadaan CT:tä pois, niin ihan ok säästö kuitenkin. Mitään ei ostettu, mitään ei sinänsä menetetty ja pari CT:tä ollaan saatu pois. Mut 2-0 tää kääntyy kyllä joka tapauksessa Paparostille. Siellä nyt ei oo näköjään ihan täyttä lukua sitten, missä Jusa on. Eli Tanechokin hakeutuu tonne B-saitille ja tää voi olla Jusan etu, mutta sen verran huonot on HP:t, että pääsee yllättäen sitten Villiätä selkään, mut Villiä kääntyy nopeasti ja 2 HP:n voimia sitten Jusan tiputtaa ja 2-0 Paparostille.
Sieltä saadaan nyt sitten osto Nevalle ja lähdetään varmaan katselemaan, että mistä paparoost on tehty. Defaulttia pelaa tota niin, kovinkin CT-puoli. Ja B luovutetaan käytännössä T-puolelle, eli siteille lähdetään takaisin. Ja Jusa on lurkkina midissä Avikan kanssa, mutta ei siitä pysty täysin vielä rokottaa. B:tä lähdetään nyt kahdella pelaajalla lähteä ottaa haltuun. Siellä on valo T:ssä ja CT:ltä haetaan kamat varmasti pois. Siellä Kekkosella ei enää mitään ottaneet. Jolla on smoke ja flässi, mutta 3T on nytten banaaniin laittautuneena ja jotain niin kuin teksekkiä tästä nyt näköjään lähtee sitten käyntiin. Pommi on kuitenkin vielä tällä hetkellä äpseissä, eli mitään ei ole varmaa. CT pelaa kyllä nytten rauhallista peliä, just kun pääsen sanomaan, niin Viljellä on menohaluja, jotka kuitenkin loppuu hyvin nopeasti ja nyt sitten vaan odotellaan, että joku piikkaisi jostain. Sieltä lähtee B-kamat setuppiin ja aiheuttaako tää rotaatioita. Pommi on kuitenkin vielä sitten partsissa ja rotaatio saadaan aikaiseksi CT-puolelta. Ja oikein ottaa sitten Tane Jones smokin läpi ja Villiä pelaa fiksusti, ei lähde yli rotatoimaan, mutta Toivo kuitenkin nappaa Villien pois. Nyt A-saitilla on pelkästään yksi pelaaja ja B-lurkki G-spotteri hoitaa siitä Kekkosen pois ja tulee pikkasen kiire pommin kanssa pojille. 11 sekkaa aikaa ja pommi ei nyt ehkä saada kiinni. Katsotaan, saadaan. Just saadaan pommi kiinni. Siinä vanha-aikaiset pennät käydä. Flermeri jää henkiin tonne B-saitille ja hyvä, että saadiin kompsit kuntoon. Olisi ollut ehkä hieman noloa luovuttaa tosta yksi erä. Flermerillä ei ole minkäännäköisiä menohaluja. Siellä ei pankki ole kovinkaan hyvässä kunnossa paparoustilla. Ainoastaan Kekkosella, Flermerillä ja Villiellä on yli tonnin rahaa Eerolla ja Tanecholla 300 ja 400. Et siinä aika heikko ostoa saada aikaiseksi. Ja näin saatiin pistetili auki Nevallekin 2-1. Katsotaan mitä Paparoost tekee, varmaan sieltä lähdetään droppailemaan. Los Bonos oli nollissa, eli hyvin heikot rahat on nytten kyllä koko porukalla. Ja pistooli lähdetään, 2 000 lähdettiin ostamaan, eli sieltä Kekkonen saa liivit ja pistoolin, mutta that's it. Ja Nevalta kaivottaisiin nopeata settiä, mutta defaulttia pelaa kuitenkin CT-puoli. Infot saatiin banaanista ja vetäydyttiin saitille. Nyt Villiä hakee infoja ja Toivo haastetaan, mutta siinä ei ehdi kissaa sanoa Villiä ennen kuin AK:sta tulee. Ja tässä on hyvin luettu tää CT-puolen peli, eli luku oli, että tuossa sivukorvalla kuuntelin taktiikoita, että jos Paparoost pelaa säästöä, niin boostaavat tuohon bokseille ja niinhän siinä kävi, eli siinä tiedettiin hakea kyllä oikeasta paikkaa pelit. Nyt Toivoa tullaan selkää, jos ei tosta olisi tuota saanut, niin heikosti olisi käynyt. Flermeri on nyt M4 kanssa vielä uudestaan hengissä ja ei kuitenkaan lähde. En tiedä, koitko sä puukkoa ottaa. Olisi ollut makoisa kyllä puukalla päästä Toivoa selkään kekluttamaan, mutta se jäi nyt haaveeksi ja näyttää siltä, että kaikki T-puolen pelaajat säilyy hengissä ja tästä saadaan kyllä pankkiin oiva boosti T-puolelle. Flermeri säästää apseissa toista rundia putkeen. Ainakin näyttää siltä, että saa aseensa pitää ja T-puolella kaikki hengissä ja pankki on kunnossa nyt tämän rundin jälkeen. Edelleenkin on heikohkot rahat kyllä Paparoostilla, mutta sieltä lähdetään jonkunnäköistä ostoa tekemään. Saadaan M4 ja jotain muuta pientä, mutta pikkasen utin puolella sitten näkyy huonona toi. Peli on 2-2 ja
kummatkin tiimit pelaa niin defaulttia kolleen voi. Kaksi banaanissa, kaksi B:llä, kolme midissä, kolme midissä. Eli, tai kolme A:lla, eli kyllä tämä niin kuin hyvin defaultiksi menee. Nevan peli perustuu hyvin pitkälle siihen, että mistä saadaan pikkiä, niin sinne asetetaan painetta. Ja jos CT pelaa passiivista peliä, niin siinä menee pikkasen pelilukkoon sitten, kun ei saada sitä alkupikkiä otettua. Entryäjiä me ei missään nimessä olla. Mutta ensimmäiset pari peliä meni siihen, että vastustaja meidät lamautti tällä passiivisella pelillä ja nyt ollaan sitten pikkasen opittu ottaa niitä entryjäkin. Ja siinä oli nytten kyllä 1000 taalan paikka Eerolla. Eerolla ei ollut Nevan pelaajat lainkaan valmiita ja oi mikä hedari! Uskomaton pre-aimi siellä G-spotterilla yhdellä laakilla pistää Kekkosen nuriin ja A-saitti eksekki tästä nyt tulee, mutta siellä on kovasti nyt vastassa CT:tä, mutta Metu tekee nyt iso duunia. Metu tekee tosi iso duunia ja Flermer on nyt Librassa katsomassa, pääsee toivoa selkään, ei ollut Libra kiinni ja näin tilanne on 3-2 ja Metu hakee nyt frageja, jos osuu niin pitää hakea ja Metuhan osuu ja Metuhan hakee. Yksin pelaajana jäljellä Tanecho lähtee Librasta nyt hakee ja siellä nyt on kahta piippua osoitettu sinne päin, joten en tiedä jääkö haaveeksi vai lähteekö Tanecho ihan hakemaan. Piippu näkyy jo ja nyt ei ole enää yhtään kyseenalaista, että mistä Tanecho olisi koittanut tulla, mutta kyllä tää taitaa mennä säästön puolelle. Metu laittaa itsensä valmiiksi valoihin ja kyllä se Tanecho vielä sieltä Metun meinaa napata, mutta Metu pelaa unelmapeliä tänään. Nyt ei mikään ei pysäytä Metua. Metu frag leadernä. Uskomatonta. Metu on meidän supporttipelaaja ja sieltä pääsee nytten frag leaderin roolissa elään unelmapeliä. Ja kaikista eniten iloinen on siitä, että tämä on totta, mitä sanon. Mä oon todella innoissani siitä, että kun Metu osuu, niin Metu ei pysäytä mikään. Nyt oli hyvä pusku säästöllä tuolta paparoustilta. Saadaan kaksi pelaajaa saman tien pois ja mennään maaliin asti. Siellä on Jusa nyt Tavikan kanssa, mutta Toivo pääsee kylkeen, mutta ei pysty kyllä tuota haastoa nyt ottamaan. Ja pommi on nyt midissä ja Tuina on Meksikossa ja en tiedä onko Meksikosta lukuun, mutta ihan just on. Sitten kaatui ikävästi peli. Äänet kuuluu, mutta mitään ei tapahdu. Sehän kävi hassusti. Tehdäänpä sillä lailla, että. Joudutaan tää kynäri nyt sitten tappamaan. Onpas harvin paikka. Olipa jännittävä paikka ja tuohon se tökkäs. Ei auta, otetaan tosta GoTV IP uudestaan ja lyhyen kynäri takaisin päälle. Miten hän siellä kävi? Voi saakelin CS. Ensimmäistä kertaa kaatu tässä kästeriurani aikana. Tää on katastrofi. Nyt saatiin peli takas päälle. Otetaan connectit tuohon ja toivotaan, että tää oli GoTV IP, mihin mä yhdistän. Ja lyödään teillekin striimi päälle, kun löydetään OBS ja display capture päälle ja sitten ihmetellään, että lähteekö CS päälle vai ko ei. Lähtee. Tää on nyt jotenkin hyvin tiltissä tämä kynäri. Saadaankos me täältä mitään toimintoja päälle nyt sitten? Onpas harmittavaa, että tää meni tämmöiseen tilaan. 2-4 on joka tapauksessa Evalle, eli näyttää siltä, että se äskeinen 2v2-kin vietiin. Onko täällä nyt joku tietty juttu, joka tuhoaa täällä asioita? Otetaan noin
Noi on pois päältä. Ei pitäisi olla siis. Ja ei toimi konsolekaan. Eli tehdään sitten tollaisia asioita. Ei toimi konsole. Ja FPS on 80, eli jotain ovelaa täällä nyt tapahtuu. Mä joudun vielä kerran heittämään tän valitettavasti nurin. CT säästää nyt tän, eli joo, nyt lähti konsolikin toimii ja onkohan tässä nyt sitten ollut joku. Nyt olen takaisin, olen back. Display capture päälle. Huhhuh, olipas hikoiluttava tilanne kästerinä ensimmäistä kertaa elämässä. 3-4. Sieltä Jusa joutui äsken säästää tuon avikan ja näyttää siltä, että fyrkat on päässyt vähän huonoksi Nevalta. Nevalta nyt sitten kuitenkin, eli hyvää duunia tehnyt paparousti. Ja P-tä nyt kovastikin ahistetaan ja Tanecho otetaan heti pois ja Kekkonen on nyt avikan kanssa. Missaa ensimmäisen ja ei missaa toista, mutta kolmatta ei enää saa mahdollisuutta. Hyvin poraa nyt Flermer läpi sieltä, mutta poltaan pois ja lanttu saadaan kiinni, ei mitään ongelmia. Ja 3-4 vastaan riiteikkaa CT nyt sitten. CT uudestaan savuihin ja poltto eteen ja nyt lähtee CT sitten graveyardin puolelta koffineilta sitä tasotusta hakemaan tohon, mutta Jusulla on banskukin, mutta sieltä ei tule ketään ja nyt on hyvä luku metulla. Mutta ei saa kuin yhden napattua, 3-2 vastaan ja kahdella aavilla nyt haetaan ja onneksi tossa G-Spotter pelaa grilliltä ja pystyy villien sit napata, toivo olisi muuten menossa ja raju kahden avikan puolustus oli tossa. Mut 5-3 se vaan viedään, eli toi B-saitille saadaan nyt painetta ihan hyvin ja siellä on CT-puolella fyrkat taas puolestaan loppu ja ostetaan 2 000 ja defaulttiin nyt kuitenkin pelataan näköjään CT-puolelta, ei lähdetä puskea ainakaan tämän maailman mukaan. Siellä ei varmaan se T-pelaajilla luku, että säästöä on tulossa, et sen verran varovasti haetaan. Tanecho on nyt boostattu tonne kukkaruukun päälle tonne CTC ja siitä ei kyllä yleensä oo pelaajilla luku, on ne sitten pro-tason tai amatööritason pelaajia ja Eero pääsee hyvin tuinaa siitä pikkasen kylkeen rankaseen, mutta ei pysty kuitenkaan ottaa. Siellä nyt kuitenkin yksi pelaaja villiä jää, pääsee selkään, mutta saako toivo nyt villietä? Saa villien pois ja näin 3-4 päästään. P-pelaaja lähtee nyt rotaattaa, Kekkonen otetaan, otetaan pois B-saitilta ja sieltä ehti Tanecho jo lähtee rotaamaan, eli B-saitti on nyt auki ja pommi sinne viiäänkin. CT smoke, koffin smoke ja pari valoa päälle. Toivo kuitenkin Flermerin kanssa ottaa yhteen ja Toivo perinteisesti naatti kädessä, mitenkäs muutenkaan. Ja näin Flermeri saa sitten AK:n itselleen ja lähtee hakemaan banaanin päin ja nyt ei ole mitään menetettävää. Metu ei sitten pystynyt ottaan, mutta onneksi se treidattiin ja hyvä laukaisu lähtee Flermeriltä, mutta ei osunut. Jusa sen sijaan osuu ja näin ollaan 3-6 Paparoost vastaan Neva. CT:lle nyt tosto, Kekkoselle avikka. Sitä Flermeri ei saa, hän on monesti midissä pelannut sillä, mutta Kekkonen sen B:lle ottaa sen avikan nyt ja katsotaan alkaako Paparoostin pelaajilla löytymään tuohon Banskuun jotain vähän lääkettä nyt sitten. Kekkonen ja Tanecho luopuu tuosta Banskusta nyt kuitenkin tässä kohtaa, vaikkei siellä T-painostusta juurikaan ole. Katsotaan, lähdetäänkö sitä ottaa nyt sitten haltuun lainkaan vai pelataanko se passiivisesti. Kyllä se ainakin tuon jälkeen varmaan on perutella pikkasen ja kyllä se saitille asti mennään. Kekkonen on siinä CT-kulmassa spotilla, jos se raakana otetaan, niin Kekkosella on 1000 taalan paikka.
Kyllä se otetaan, mutta sen verran saadaan valoa eteen, että Kekkosen ei pääse siitä laukaseen ja peruttaa saitille. Ja näin ollen Bansku on sitten teepoilajan hallussa, mutta se smoketetaan pois ja yksi pelaaja jää sinne tekemään vähän tavaraa. Sieltä ei kuitenkaan rotaatea lähe. Nelospelaaja nelonen tuolla, eli Flermeri ottaa pikkasen kaarille päin, mutta ei kuitenkaan lähde rotaatea tekemään vielä tässä vaiheessa. Nyt lähdetään longi kontrolli ottaa ja siinä oli kädessä, naatti kädessä nyt sitten Eero taasen ja Villi ja Saitila ja Metu kans kummakki ihan sokeina. Ja Metu kuitenkin nappaa siitä Villien pois. Nyt on Flermer yksin longin puolella. Metu lähtee plantille ja Flermeri nähdään tosta savuraosta ja porottaa 40 HPC 5-3 vastaan. Jännittävä tilanne. Kummakki CT tulee nyt Librasta ja Kaarilta ja lähdetään nyt tekemään retakea sitten A-saitille. Tuina tavetaan shortista ja katsotaan, T-pelaajat on tällä hetkellä lujasti saitilla kiinni. Kirjastosta paukutellaan ja toivo nähdään Vitistä. Spotteri treidaa. Spotteri saadaan, mutta Jusufi ottaa kahdella yhtä vastaan. Metu, Jusu vastaan Tanechoa. Nyt loppuu aika kesken, mutta Jusu saadaan pois. Avikka tiputellaan ja Metu kuolee saitille räjähdykseen. Näin. Kaikki T-puolen pelaajat kuolee, siellä on pankki kuitenkin kunnossa, Gespotterille 10 tonnille pystyy heittämään, Jusolle 9400, ostaa Aviga itselleen kuitenkin, ja CT-puolella max loss bonus, mutta en tiedä lähteekö tosta ostokäyntiin vai ei, kyllä se 2 tonnia ostetaan. Hyvä retake oli nytten Paparoastilta, tohon saatiin kaikki T-pelaajat hengiltä, kallis rundi kaiken puolin, mutta siellä pitäisi nyt jonkunnäköistä pientä temppua saada tonne Banskuun altuun. Mulla on henkilökohtaisesti sellainen mielipide tähän Banskuun, että jos CT-pelaajat sinne kamaa laittaa, niin ne kamat pitää hyödyntää. Todella hyvä valo oli siinä nyt Flermerille ja pääsi sieltä nappaan yhden, ottaa toisen ja jos paukut olisi riittänyt, olisi ottanut kolmannenkin ja Eero pääsee nyt selkään. Ja nyt on 1-3 vastaan Jusulla iso duuni tehtäväksi. Siinä nyt haettiin kyllä kylmiltään tuota midiä, tiedettiin, että siellä on Eko vastassa ja lähetti aggressiivisesti hakemaan midi, joka nyt kyllä kostautui. Ja Jusulla iso duuni eessä. Näyttää siltä, että on 4 sunni tulossa kyllä nyt Paparoastille. Sekkaa pitkä aika säästää, jos Jusa näin meinaa, mutta saa sieltä yhden napattua, mutta saman tien tulee kuulaa kalloa ja 8 HP:lla pitäisi jatkaa loppuun asti. Kahdella yhtä vastaa, Jusalla 8 HP ja avikka. Ja nyt ei tarvi CT-pelaajan käytännössä tehdä mitään muuta kuin istuu. Oi, nyt on lähellä, että Jusa pääsee hengestään. 26 sekkaa jäljellä ja nyt pitää päättää, että säästääkö vai lähteekö tekemään jotain. Avikalla 2 laukausta riittäisi, mutta aika loppuu kesken ja Jusa ottaa näin irti. Säästää tuon Avikan itselleen ja saadaan ensi rundiin se peliin. Siellä on huono rahatilanne T-puolella nyt, että katsotaan lähteekö Forcea tuon Avikan ympärille. CT-puoli saa nyt pankkiin kuntoon ja saadaan ihan hyvä osto dropattua tuohon Tanechoalle pyssyä ja sakamat. Niin todella heikko osto. Force pelkeen pakko T-puolelta, mutta katsotaan mitä Tuina sieltä jengille huutaa. Force lähtee käyntiin. Fragi-tilannetta, jos pikkasen tuijotellaan, niin tasasta on Flermer ja Jusufi johdossa 11 kummallakin puolella. Ja nyt tulee nopea B-hitti. Nopea B-hitti sitten Ekolla ja nyt ei saa pysähtyä, tää pitää nyt hoitaa. Ja naatti kädessä Kekkonen ja se rankastaan. Tanech ottaa yhden, mutta Metu nappaa se tekillä pois. B-saitti on nytten Nevalla ja sieltä saadaan Lanttu kiinni ja lähdetään tätä puolustaa. Flermerillä avikka CT:ssä, mutta niin on myös avikka Jusulla. Jusu lähtee Banskuun pelaamaan, mutta sieltä ei CT:tä tuu, eli kaikki tähän mennessä. Tuina miljoonat paikkoja saa Flermeri siitä pois. Ottaako toisen vielä? Villie ja Eero kummatkin tulossa CT:stä ja nyt savu hälvenee ja kyllä tämä säästöksi menee. CT ottaa irti. Rahatilanne ja
Close bonus huomio ottaen, niin ihan ok, saadaan ostoa kuitenkin vielä ensundille. Mutta hyvä B-rykä oli nytten tota Nevalta, ei otettu kaasua pois missään vaiheessa. Ja toi B kyllä avautui kuin simpukka. 4-8 Papa Roast vastaan Neva johtaa. Ja sieltä nyt lähdetään taas 2 000, onko näin? Ei oo munaa lähtee forsettaan. Ei. 2 000. 2 000 haetaan ja Flermer ostaa nytten maaliin asti. Kyllä se muuttuu sitten. Siellä pari pelaajaa säästää Kekkonen näköjään avikkaan, mutta kyllä se täydeksi forseksi sitten muuttuu loppuviimein toi Papa Roast osto. Huono smoke Tanecholta. Ja siellä nyt haetaan kukkarukku boostia Kekkoselle. En tiedä, miten tää tilanne saadaan luettua. Mut defaulttiin mennään eräs toiseen ja ei tässä hirveesti kumpikaan tiimi mitään erikoista ole tehnyt. Mun mielestä tos B-pelaajien kannattaisi nytten, no nyt on tehty vähän muutoksia, siellä on Flermer kolmantena B-llä, elikkä se tukitaan nyt 3 pelaajalla, mutta sitä olin sanomassa, että jos itse tuolla pelaisin nytten B-puolella CT-llä, niin juuri ton olisin tehnyt, että 3 pelaaja B-lle ja sitten ehdottomasti mä istuisin noitten kamojen päälle huomattavasti pidempään, että saatais se holdattua. Flermer lähtee nyt rotaamaan ja saman tien lähtee sit valoa eteenpäin ja B-tä lähdetään ottaa haltuun ja Tanech oli ihan lampuissa. Nyt katsotaan, kun lukuu Kekkosesta sitten ollenkaan, joka on tossa. Ja Tuina tällä kertaa Naatti kädessä ottaa pikkasen headshottia. Pitissä on kaveri ja pommi on menossa nyt taalle. Kuitenkin mennyt minipittiin tosta pois ja A-ta lähdetään nyt teksekkaan. Ja siellä nyt 2 CT:tä tällä hetkellä on ja 3 rotaa eli saadaan varmaan pläntti kiinni, mutta nyt on lähellä metu kuitenkin paikkaa ja Villiä nappaa yhden ja ei pääse kuitenkaan toista ottamaan. Metu on päällä, napataan pois 3-3-4 vastaan. Villiä tiputetaan vihdoin pitistä ja nyt tullaan shortista sitten yhden CT-voimin lujaa. Kekkonen tulee SMG:llä, saa toivon pois 2-3 vastaan. Kekkonen on heikko. Naatti saitille, osuuko? Spotteri täysin, puolet hipast pois. Jusu on partsilla avikan kanssa. Nyt on luja puolustus meneillään. Sitten saadaan... Nyt on trigger discipline! Toi meni kyllä aivan täysin G-spotterin pussiin toi peli. Miten saatto istua tossa? Pidätellen uskomaton lujuus. Itse hillintä. Herregud, jessus endoseijäjä. Tässä alkaa ihan puhua ruotsia, kun tuntuu niin hyvältä. 4-9, Papa Roast vastaan Neva. Uskomaton holdi. Vielä pelataan defaulttiin, vieläkään mikään ei muutu. Siellä Kekkonen avikan kanssa B-sideille. Flermer hoitaa pistoolilla. Ja nyt saatiin Flermer matalaksi, Tanecho nurin. Ja Kekkonen on yksin nytten ankkuroi. Nappaa nätisti metuun hypystä. Ei on niin, ei voi vaan tulla. Pikkasen pitää kunnioittaa. Tilanne rauhoittuu. 4 pelaajaa menossa Banskuun. 2-3 pelaajaa on A-saitilla, Papa Roastilla ja Kekkonen yksi avikan kanssa. Ja nyt lähtee valoilla kyllä Kekkonen pois pelistä. Mut saa yhden pois. Kekkonen tehnyt hyvää duunia, ottaa 3. S tälle jätkälle. Ei saa 4 siitä, lähtee savujen takaa piiloon Koffineille. Ja nyt on hyvä kierto tullut jo käytännössä, mutta en tiedä luetaanko tätä nyt, että Toivo on päässyt selkään. Nyt kysytään Toivolta paljon, siinä lainappaa aivan justiinsa. Kummakin pelaajat ei oo sinne ja istua G-spotterin tyyliin crosshairin päälle ja Jusu ottaa selkäkiertäjän. Toivoon osutaan, mutta Toivo pääsee kuitenkin vielä hengissä, nyt kuolee kuitenkin tohon ja pommi jää graveen. Jusu yksin hengissä, 25 sekkaa jäljellä. Ja Kekkonen 4K. Tää oli uskomaton duuni Kekkoselta. Hyvin ankkuroiton B-sidein ja vihdoin se avikka osuu. Erittäin hyvin pelattu. Kekkonen ottaa frag leaderin tosta suoraan Flermeriltä pois noilla tapoilla. Ja kyllä kelpaa.
Tasasta vääntö on ollut, score 5-9, viimeinen rundi, ja katsotaan mitä sieltä lähtee. Tosi huono osto nytten T-puolelle, ja B puskuu, lähdetään nyt hakemaan. Ja siinä Kekkonen otetaan pois, ensimmäinen rundi kun puskee kohti vanhaa autoa ja heti rankastaa, ja näin B-saitti aukee saman tien. Siellä nyt rotaation CT:stä saatu jo, Flermer pääsee saman tien greiviin, ja Tuina lähtee nyt vastaan juosten, ja ei tohon kyllä ehdi. Flermer oli päästy sen verran syvälle. 3-3 vastaan saadaan, ja syvältä saitilta puolustaan. Jusu on päässyt AK:n kanssa villietä nyt Banskuun vastaan, ja villie tulee nytten suoraan valoon, mutta pääsee sen väistämään, ja nyt ei ole Jusulla lukee, että villie on siellä, ja nyt on tuhannen talan paikka, mutta Jusu ottaa Flermerin, tietää villiestä, ja villie saa kuitenkin Jusun siitä pois. Kahdella kahta vastaan Metu ja Toivo. Metu napataan pois, Toivo ottaa yhden, Toivo ottaa toisen! 50. Ne vaan johtaa. Hyviä klutseja. Siellä käet tärisee kyllä muillakin kuin mulla. Katsotaan, millaista palautetta vaimo antaa tästä huutamisesta. Sitten lähdetään katsomaan, miten Paparost lähtee rakentamaan T-puolen settiä, minkä näköksi defaulttia CT:llä rakennetaan. Lähteekö se 3B:lle niin kuin yleensä? Kyllä. 3B:lle, ja näyttää siltä, että Paparost lähtee nyt tätä samaa toivittaan kuin viimeksikin. Nyt kuitenkin haetaan saman tien infot Banskusta, ja tää lähdetään kiertämään. Eli tässä tulee nyt todennäköisesti tää mid-to-B-splitti. Mid-to-B-splitti, Jusa ottaa sit infot ja saa yhden, mutta nyt tulee kiire kyllä A-pelaajille. Lähdetään sitä B-splittiä tekee, Jusa ottaa yhden. Ja tää oli luettu juttu. Sieltä saadaan spotterille kaksi. Saadaanko kolmas vielä? Tää oli luettu juttu. Spotteri tiputetaan pois. Vielä tää ei oo taputeltu. 2-4 vastaan ja pistoolis voi käydä mitä tahansa. Pommi on edelleen hallussa. Metu pääsee selkään, mut napataan. Nyt on B:lle auki. Jos halutaan Banskuun lähteä. Sieltä lähtee yksi pelaaja irti, niin lähtee toinenkin. Ja tää kääntyy B-hitiksi. Nyt pitäis Nealla olla lukutaitoa sen verran, että lähdetään sinne B:lle päin kääntämään. Ja näin se myös tehdään. Mutta siellä feikataan kuitenkin. Lähettiin takaisin A-saitille ja nyt siellä on yksin Toivountamo apseissa ja nyt ankkuroimassa tätä hommaa. Ei ollutkaan B-kääntö, tosi hyvin pelattu Paparostilta, tupla feikki. Toivolla ei nyt luku, mutta nyt on luku. Jep, ja nyt saa ilmaisen siitä pois. Jep, hyvä. Flermerillä 21 HP jäljellä ja nyt tarvii vaan Toivon istua. Siellä ei Flermeri pääse plantille niin kauan kuin Toivo on hengissä. Tuina lähtee kiertämään longin puolelta, Jusu lähtee Tuina shortista, Jusu longista ja näin saadaan Toivolle myös toinen fragi napattua ja Flermeri hengiltä. Tosi hyvä ajattelu oli kyllä nytten Paparostilta, melkein saatiin tuon läpi, mutta Toivo pelasti kyllä tuolta apseesta sen plantin pois. Tuossa olisi voinut plantata johonkin toiseen paikkaan, pikkasen aikaa olisi ollut. Paparost lähtee täydelle säästölle, mitään ei osteta. Jusulla on scoutti midissä, muuten on SMG:tä jokaisella CT-pelaajalla. Ja tässä nyt lähdetään lujaa hakemaan tiedot Banskusta ja savutetaan syvälle. Ja Toivo on iso duuni siinä, jos olisi tullut toinen vielä, niin Toivo olisi ollut kusessa. Vilja tulee nyt päälle, miten käy? Napataan pois. Eero on vielä kolmantena tulossa. Eero nähdään, mutta ei ehtii pois alta. 3-5 vastaan ja pommi kuljetetaan second midissä, mutta kyllä tämä näyttää menevän taputteluksi tämä loppu, jos ei mitään ihmeitä tapahdu. Siellä nyt kuitenkin ahneita ollaan ja pikkasen nyt tiivistetään tuonne A-saitille päin ja tässä kohtaa Paparost lähtee kääntämään B:lle ja spotteri on pesarinsa kanssa sillä valmiina. Katsotaan, riittääkö kaverilla sinni tällä kertaa. Spottailee tietoa ja käydään katsoa, miltä toi homma näyttää. Spotterin päässä. 1, 2, 3. Täältä se näyttää spotterin päässä. Pesari siinä roolissa, mihin pesari on tehty. Nyt kuitenkin SMG plus scoutit jatkaa AK:ita vastaan ja nyt tää vaatis aika aggressiivista peliä.
aggressiivista peliä CT-puolelta, että saadaan näistä SMGistä hyöty irti. Ja tässä on kyllä kaikki mahdollisuudet nytten. Ja luja B tulee. Hyvä poltto saadaan sinne. Flermeri ja Villiä. Villiä palaa siihen. Oli valoissa. Flermeri ottaa hyvin damagea. Ja siinä nytten saatiin kyllä B-utit käyttöön aivan täydellisesti CT-pelaajilta. Mölly ja valo päälle ja homma oli sit siinä. Jusufi ottaa midistä scoutilla tietoja. Mitään ei näy. Nyt lähtee Kekkoselta valoa ja lähtee haasto perään. Mut niin lähtee myöskin Jusulta sitten kamaa päälle. Ja Jusa haastaa nyt AK:ta siinä. Ja mitään hävittävää ei oo. 4-5 vastaan Paparoust koittaa rakentaa nyt second midiin partsille. Yksi pelaaja häiritsee tuolla B-saitilla päin, mut se ei rotaatioita aiheuta vielä. Ja tiivistä kolmiota pelataan A-saitilla nytten sitten CT-puolella, ja kyllä tämä A-hitiltä näyttää, että tähän rakennetaan, ja Jusa ottaa siitä infot, Petu pelaa lähellä SMGllä, Jusa ottaa yhden pois, ei saa toista, Toivo nappaa pommin pois, ja 2-4 vastaan lähtee nyt, pommi on CT-hallussa. SMGllä hyvää lähietäisyyspeliä, ja siinä palaa pikkasen Tanecho, saatiin sieltä kuulumiset, mutta nyt lähdetään Toivoa hakemaan pois boilerista, ja nyt on Toivolla iso duuni, jos hän haluaa tässä vielä elää. Flermer tästä varmaan ilmaisen kyllä saa. Ja ei ihan ilmasta, mutta saa kuitenkin. Ja 3-2 vastaan nyt lähdetään hakemaan sitten Longilta, jossa spotteri on Pesarilla. Ja Pesari ei tolta etäisyydeltä kyllä valitettavasti AK:ta voita. 10 sekkaa aikaa. Nyt jos Plantia saa estettyä, niin ollaan aika pitkällä. Tanecho pääsee kuitenkin Plantille kiinni. Siitä ei ole ongelmaa. Jusulla olisi tarjolla ollut siinä AK:ta, mutta haluaa pistoolilla lähteä. 7 HP Tanecholla jäljellä ja Tuinalla SMG on nyt jo saitilla. Tietää missä Tanecho on, ja tämän voittaa SMG 100-0 milloin tahansa. Sinne meni savuihin se AK. Katsotaan, jos se löytyy vielä sieltä. Kallis rundi CT:lle, mutta sinänsä mitään ei juurikaan ostettu, että saatiin SMG:t halvalla ja AK Tuinalle. On peli, Neva johtaa, siellä saadaan osto uudestaan tuonne Paparoustin puolelle ton Plantin myötä, ja nyt on kuitenkin osto myös CT:llä ja Jusa Avikassa. Defaulttiin lähtee CT pelaan 2B:lle, 3A:lle, Jusa midiin, G ja Tuina B:lle päin, ja katsotaan millaiset kamat sinne B:lle päin nyt saadaan tällä kertaa. Menohaluja ei ole juurikaan T-puolella, mutta lähdetään kuitenkin vetäytyyn tuonne B-saitille päin. Midi on hallussa T-puolella, ja Spotteri ja Tuina ottaa siitä nyt tietoa sitten. G käy hakemassa vähän häiriötä. Siellä flässätään toisille todella hyvät valot. G on ottanut tosta tiedot nytten, mutta niin on ottanut kyllä Tanechokin, ja napauttaa G:tä päähän, ja Tuina on nyt yksin saitilla, mutta Metu ottaa boostista ton Eeron pois, ja pommi on vielä pitissä. Eli vaikka B:tä saadaan nyt rakennettua, niin pommi on kaukana. 3-4 vastaan. Flermer syö tonnaatin. Rakoittaa rakentaa midissä ehkä B-splittiä. Pommi on edelleen pitissä, eli se pitäisi nyt seuraavaksi saada kyllä haltuun. Jusa lähtee saman tien B:lle päin. Jätetään A:lle kaksi pelaajaa, Metu ja Toivo. Flermer lähtee sieltä nyt hakemaan tietoja. Tämä on ilmainen B-splitti nyt, jos ei tiedetä. Metun kuitenkin boostissa, pitäisi nähdä Flermeri, jos se tuosta piikkaa. Pommi on edelleen pitissä, Flermer lähtee sitä nyt hakemaan, 30 sekkaa aikaa, ja nyt tulee pikkasen kiire sitten lähdetä tekemään exekkiä, että saitti pitää saada haltuun, ja siellä B-saitilla mennään jo. Jusa ottaa yhden, mutta Tuina napataan Tanechon osalta, ja nyt on iso duuni edessä sitten. Nappaa siitä yhden, ja ottaako, ei ota läpi siitä, ei uskalla lähteä pommi ottaa yksi hengissä. Flermer kuitenkin kova haastaa AK:lla. Jusulla on nytten kiinni toi, ja saakin Jusun tapettua. Ja nyt on saitilla kuitenkin CT:t, ja otetaan kiinni, ei oo kittejä, mutta Metu hoitaa Flermerin hengiltä, ja Jusan AK:kin säästyy, avikka säästyy. 5-14 menee tämä peli, ja 2 rundia jäljellä Nevan puolelta, ja Paparoustilla edelleen osto, koska Plantti saatiin kiinni.
CT-puolella ei kuitenkaan pankki missään ihan uskomattomassa kunnossa ole tällä hetkellä. Saadaan kuitenkin täydet tutit, kitit, kaikki jää pikkasen vielä säästöön osalla, mutta... Jusa hakee midistä nyt pikkiä, kukaan ei näyttäydy. Ja nyt otettiin B kyllä lujaa haltuun. Hyvä setti. Hyvä setti tota niin, niin... CT-pelaajilta, anteeksi, T-pelaajilta ja... Ja siellä ei nyt laitettu lainkaan painetta sitten tonne... Tonne pittiin. Nyt Jusa on kääntänyt kolmanneksi B:lle ja... Koittaa kutitella siitä Kekkosta. Pikkasen poltellaan noita kamoja nyt tonne B:lle päin ja pommi on menossa A:lle päin. Saadaan metupuita poltettua pois, mutta siinä oli hyvä savu itse suojana. B:lle päin vähän se pommi. Pommi ja... Kekkonen syö tonnaatin aika täydellisesti. Siinä meinaa vielä savun läpi ottaa. Siellä on nyt yksin villiä. Pääsee haastamaan metua ja metu tippuu siihen. Nyt saadaan B-spittiä aikaiseksi. Tuin ottaa yhden, erottaa toisen. Spotter kuitenkin pääsee kahta pelaamaan selkää ja... Ja nyt meinas taas kaatua peli. Villi on nyt yksin CT:ssä. Tästä pitäisi olla luku, mutta... Katsotaan miten käy, onko lukua vai ei. Nyt on ainakin ja ottaa G sieltä pois. Tervetuloa, olet suorassa lähetyksessä, et spoilaa, kiitos. Hei vaan. Hei, älkää spoilatko lopputulosta. Peli on 5-15 täällä striimissä. Viimeinen rundi mahdollisesti käynnissä. Ja muistatteko pojat tätä rundia kun pelasitte? 5-15. Mitä tässä? Siitä ei kauhean kauan ole, niin kyllä. Kyllä. Pelasitte defaulttia aika pitkälle koko CT-puoleen ja T-puoleen ja tuntuko siltä, että joku puoli oli, oliko T-puoli helpompi vai CT-puoli helpompi? No kyllä mun mielestä CT-puoli toimii aika hyvin. Toivo lähtee nyt aggressiivisesti alaspäin, saa sieltä ilmaiseksi Kekkosen, Kekkonen oli aivan täysin valoissa. Ja siellä T-pitissä nyt kolme pelaajaa pommin kanssa ja näyttää siltä, että nyt ei T-puolella saa tätä rakennettua ja peli hiljastuu. Niin, olit sanomassa, että kumpi puoli oli nätimpi? Joo, Tero-puolella jouduttiin vähän enemmän niin kuin vaihtamaan vaihteita ja joutui pikkasen enemmän ehkä funtsimaan, että toi CT-puoli sujui silleen aika sen enempiä miettimättä oikeastaan. Okei. Okay. Täällä on mennyt 1-4 tilanteeseen Eero jäljellä. Toivo lähtee hunttaamaan ja nyt kuitenkin Toivo taputellaan Eeron puolesta, kääntyy kolmella. Yhtä vastaan, mutta me tuottaa sieltä pelin viimeisen fragin. Ja näin tää päättyy 16-5. Nyt me ollaan samassa tilanteessa me täällä katsomossa, kun te siellä pelaajaserverillä. Ja kertokaa sieltä tuoreimmat fiilikset matsista. Hyvinhän ne ampui päähän tossa, mutta saatiin sitten lopulta CT-puolella korjattua potti kotiin. Joo, siellä oli etenkin toi Flermer jäi itsellä ainakin mieleen, että pääsi kurittaa aika ikävästi ihan pistooleillakin meidän ostoja vastaan. Joo, täällä katsoo scoreboardi, niin tasaisesti on tuossa mennyt scoret G22, Jusu 21, Toivo 20, Metu 14, Tuinalle 9. Oliko IGL:n rooli Tuina raskas viittä kannettavaksi? No, kyllä se ainakin multa syö fragitehoja aika hyvin, että... Huomaa, että keskittyminen menee vähän muuhun kuin siihen ampumiseen ja semmoiseen, mutta joo. Kyllä se tuossa kuitenkin sujui jotenkuten. Joo, metulta oli erittäin tärkeää pelaamista tuossa. Tuntui, että metu meni silmät kiinni entrynä ja pisti tärkeitä frageja, varsinkin tuossa T-puolella, niin teki monta isoa erää tuohon ja tuossa hypetinkin jo, että onko metu linjoilla? Kyllä, täällä ollaan. Mitä Metu sanoo näihin kommentteihin? Miltä tuntui matsi? No, tuossa CT-puolella lämmiteltiin rannetta ja T-puolella se näytti toimivan. Tai toistepäin. Entryt nyt sattui vaan tällä kertaa osuu kovasti. En tiedä mikä oli. Harvoin osuu noin hyvin. Hyvää uskollusta oli ja tuntui, että Aimi oli kohdallaan ja sieltä niitä päitä tuli vastaan. Se oli hyvän näköistä. Mullekin jäi mieleen oikein joku rundi, missä metu paineli vaan siinä mun edessä ja mä olin koko ajan valmis treidaamaan, mutta ei siinä missään vaiheessa tarvinnut sitä tehdä. Kerro vastustajat vaan lakos siitä edestä. Kerro G,
kerro siitä, miten sä pystyit hillitä itse siinä A-saitilla? En mä tiedä. Mä näin sen yhden ja pelästyin hetkeksi. Sitten mä ajattelin, että no nyt ehkä pääsen rankaseen, jos ei ole huomannut mua. Niin... Sitten pääski. Se oli mä meinaan pysyä täällä huoneessani siinä vaiheessa, kun sä et ampunut se eka kohdalla, mutta onneksi pidit sormen pois liipasimelta, se kannatti kyllä. Tuossa oli pari hyvää settiä mun mielestä myös Papa Roastilta. Siinä Kekkonen pääsi 4K vetään Aviikalla yksin B-saitilta. Mitä siinä tapahtui, muistatteko? Siinä ainakin puuttu toi savu sieltä arkuilta kokonaan ja sitten CT-savukin taisi mennä vähän vinoa, että siinä oli aukko. Tässä kohtaa me otettiin kyllä meidän parasta takumme käyttöön, eli yksitellen. Ja siitä me toteutettiin ja siihen se sitten päättyikin. Kyllä, joo. Toivolla oli erittäin tärkeä CT-pistooli. Se meni täysin sullukuun. Siinä jekutti pikkasen paparousti, vetivät tämmöisen Aleksi B-taktiikan. Ensin mentiin A:lle, sitten mentiin B:lle ja sitten mentiin takaisin A:lle. Siinä oli rotaatiot jo B:llä menossa ja Toivo jäi yksin pelaa äpseihin ja pääsit siitä sitten rankasemaan. Vanha mies osuu joskus, kun helppoja tulee, niin kyllä sitä silloin pitää osua. Onneksi ne pysyi paikallaan melkein. Oliko tämä sovittu, että sä jäät siihen vai miten te pelasitte sen siinä vaiheessa, kun lähti peruttaa sit midistä? Kyllä mä yleensä sitten jää aina sinne jälkeenpäin, kun vanhoilla jaloilla niin nopeasti pääsen, niin aina pakko jäädä vähän jälkeen ja tällä kertaa se kannatti. No niin. Hyvä. Kiitetään tässä vaiheessa Nevan pelaajia, kiitetään myös erityisen paljon Papa Roastin pelaajia ja lähdetään sammuttelemaan striimiä ja pyytelemään vaimoilta anteeksi ja lohduttaa itkeviä lapsia, mutta seuraava matsi on viikon viimeinen ottelu, eli 3 ottelua on pelattu ja 1 matsi on jäljellä. Ja nytten viimeisten huhutietojen mukaan se pelattaisiin lauantaina kello 10 maissa noin. Eli siellä on PSJ vastaan Divinitas, jos sen ihan väärässä oot. Tarkastetaan vielä, etten puhu palturiin. Joo, PSJ vastaan Divinitas, eli se on tänne Pappaliigan saitille merkattu alkavan sunnuntaiksi, mutta just tuossa silmäilin pikkasen Discordia, näyttää siltä, että se peli on lauantaina. Hyvä. Tässä vaiheessa minä kiitän, pistän tuolta display-capturen pois päältä ja toivotan erittäin hyvää iltaa jatkoa kaikille. Kiitos vielä Nevalle, kiitos Papa Roastille ja anteeksi omasta puolesta.